No niin, morjesta taas. Se on Palikkavelho täällä ja me ollaan siinä, mihin viimeksi jäätiin. Eli nyt olisi tarkoituksena lähteä ylittää tää Fire Canyon. Great! You have the 20 cells needed to power my heat shield. Now be careful. The shield will only protect your zoomer till it reaches 500 degrees, so try to keep her cool. Flying over open lava will definitely heat you up fast. Hit 500 degrees and it's over. Over? Like burning molten metal over? The fire canyon gets pretty hot, so keep a lookout for jumps to keep you off the hot ground. I've also released several blue cooling balloons you can use to drop the shield's temperature quickly. Oh, and when you get across, don't forget to activate the teleport gate in the Blue Sage's lab. Then we'll be able to teleport over and meet you. Good luck! No niin, selvä. Lähdetään ylittämään. Hit those balloons to cool off! No juu. There's scout flies out here too! Woo! See if we can catch air off those lurkers! Tarvis koittaa vähän niinku kaikki kerätä tässä samalla. Oi oi. Yes. Use the upturn to steer harder! Okei. Mä mietin, että säilyyköhän noi kaikki, mitä me kerättiin. Kai ne säilyy. Et esimerkiksi... Joo. Ride on the raised precursor stuff to keep us cool! Niin olisiko tosta rekursorijutusta saanut jotain, mikä olisi viilentänyt? Ilmeisesti. Mut nää pallot viilentänyt. Katsotaan. Ei. Missasin toisen kerran tuonne, me tullaan räjähtämään taas. Huhhuh. Tääkin oli vähän tämmönen haastavamman oloinen. Tai haastavempi kuin mitä mä muistin. Mut mennään nyt tällainen. Niin. Katsotaan jos mä... Joo. Varmaan noitten... Voidaan noita päin, niin se varmaan helpottaa tätä matkaa kans, mut se, et missaa toistuvasti nää pallot, niin se ei. Sit taas auta, mut koitaan saada toi. Ja räjähdetään. Oho. Okei, nyt mä koitan tosissani. Mä keskityn, mä oon hiljaa. Ai, mä vähän mokasin tossa. Anna anteeksi. Ei anna. Tossa olisi tosi tärkeä noitten... En mä tiedä miksi mä sanoisin noita viholaisia. Näitten koiranaamojen yli olisi tosi tärkeä niinku hypätä. Eli tosta. Noin. Sitten otetaan tää kaveri. Jes. Otetaan tosta yksi.
Tosta ei saatu, tosta mentiin vähän tuohon laavan päälle, mutta kerätään nää pallot. Otetaan toi. Taas me ollaan vähän ongelmissa. Me tullaan räjähtämään kyllä. Milläs mä hillitsen tätä? Those dog eco boxes are bad news! Oi! No. Yes. Saatiin se power cell, mut... We made it! semmonen pikkujuttu vaan, et oho. Yksi Scoutfly ei ottanut. Ja tiedättekö mitä? Nyt me haetaan se Scoutfly. Nouseekohan tässä lämmöt nyt kun vedetään takaisinpäin? No nousee tietenkin. Missäköhän se oli? Tossa. Yes. No niin. Ja siinä oli tää Fire Canyon seikkailu. Nyt me voidaan mennä takaisin päin. Yes. Nyt me päästään itse asiassa jatkamaan. No. Mene siihen. Miksei tää mene tohon alustalle? Noin. Me päästään jatkamaan sit tarinaa. Rock Village. Eli Kivikylä. Okay. Täältähän piti saada tää portaali päälle. Oi. I don't think I'll ever get used to that teleporter tingling sensation. Hey! It looks like the Blue Sage threw a party. Oh my! Rock Village is on fire! One heck of a party. No, I mean Rock Village is being bombarded with flaming boulders! Oho. Oh, and it looks like the Blue Sage is working on a levitation machine to move them. Assuming it's operational, we're gonna need power cells to fuel it. I guess you two are going to have to find some more. We'd better take a look at his notes. Jack, go check on the villagers. Then come back and give us an update. And take the furball with you. Selvä. Otetaan karvapallo mukaan, mistä tästä pääsee ulos. Oho! En tiennytkään, että noi tynnyrit voi hajottaa kanssa. Täällä kuuluu. Kyllä kuulin oikein. Tääkin näyttää vähän nyt. Että olisiko täälläkin jotain piilossa? No eipä oikeastaan. Kohtalee varmaan se. Joo. Okei. Se näytti siltä, että siellä olisi voinut olla jotain, mutta siellä ei ollut mitään. Mennään nyt sitten ihan täältä. Jos me hoidettaisiin pari tehtävää nyt tästä. Until we find out why the Blue Sage disappeared, you're going to need to collect 45 power cells to fuel his machine. Go get them. 40. Eli 9 power cellia tarvitaan. Tästä me saadaan varmaan. Beware of the dark light, for it has twisted the fate of one of you. Bring me 120 precursor orbs for each power cell I contain. Here is another power cell for your quest. Saataisko me heti vielä toinen tästä?
Ei saada. Ei saada. No ei mitään. Sitten tarvii kerätä noita orbeja. Ahaa. Okei, tuolla on kans joku tollanen. Hei, tässä olisi tää. Okei, nyt tarvii taas juosta. No ei se kyllä tänne. I've got to get back to my research. Ja mä tuun ihan just juttelemaan sunkaan. Mites nappastaan toi. Ei se kyllä. No, jutellaan tän leidin kanssa. You two look like a couple of capable fellows. I've got a research project going, and maybe you could help me out. Hey, we're the ones on a big quest here. We ask you for help. Well, perhaps we can help each other. I've been studying the burrowing habits of lightning moles in the precursor basin next to our village for years. But now those awful lurkers have scared the moles to the surface. And since they're blind as bats, they can't find their way back underground. If you could herd them back into their burrowing tunnels, you might just save their lives. I've got a power cell that says you can do it. Yeah, lightning moles. We care. Maybe for 2 power cells. Nice try. But I would be willing to part with another power cell if you two find me 90 precursor orbs for my research equipment. Fair enough? 90 orbia. Selvä. Okei, toi voisi olla mahdollinen, kun käyttäis tätä. Mä vielä kerran kokeilen Nyt se oli periaatteessa aika lähellä nimittäin. Okei, no jos nyt koitetaan. Jos sen sais nyt tosta. No niin. Sit nappasta. Yes. Saatiin se auki. Sitten oikeastaan mä menen tänne ajelemaan tällä vekottimella. Eli tosta. Näitä piti ilmeisesti ajaa vähän niinku takaa. Yes. That's one of those flying lurkers. He might have a power cell. Okei. Täällä on vähän kaikennäköistä tehtävää nyt. Milläs me... Okei, no mä johtaa näitä mieluummin.
Älä vaan sano, että nää on semmosia, että nää tulee pois tuolta kolosta sit. Noniin. Let's go get our power cell from the geologist. Siis... Oi, että toi raivostuttaa mua toi kaveri. Mut aivan täälläkin on näitä. Oliko tossa... Ei ollu arkku. Mä katsoin, että siinä on semmonen kovetettu arkku. Noin, niin me saatais... Itse asiassa... Saataisko me sieltä parikin... Power-selliä jo. One ring down, a bunch to go. No niin. Ui. I've said it before, I'll say it again. Ei perse. Avoid the dark eco boxes! Mut tää ei oo nyt helppo kyllä tää homma. Hoho. Kokeillas vielä. Kokeillaan... joku tehtävä nyt saada ainakin tää hoidettua. Mielellä tää. Toi on kyllä nyt niin raivostuttava, että mä en kestä tota. Itse asiassa mä ajan ton ringu... Oi, että kun mä saisin ton kiinni. Oi oi. Ei, tossa oli. On kyllä niin hyvin naamioitu nää. Quick! You've got to fly through each ring before they turn off. Okei. Mut sit on tämmönenkin tehtävä. Okei, mä muistin, että tossakin oli joku tehtävä, mutta ei siinä kyllä ehkä ollutkaan. Ja nyt mä räjäytän itse. Katsotaan. Joo. Mä vedän noin purppurat renkaat nyt ainakin läpi. Ja sit mä ehkä saatan jopa laittaa pillit pussiin tän videon osalta sen jälkeen.
Ei, kyllä mä se... Missä? Täällä. En ehdi. Ehdin. Oisko siinä? Missä tuolla? Ei! Ei! Ei hitsi, se oli lähellä joo. Missäs? Tosta saa ton... Täällä on ainakin näitä orbeja. Tossa olisi Tossa Godfly. Missäs toi on nyt toi rinkula juttu? Onko se täällä jossain? Tossa. Eli... Siis mikä näitä... Tosta. Yes. Vasen. Joo. Yes. Hei. Ihan totta nyt. On se rasittavaa. Tämä vedän kyllä nyt läpi vielä. Ja sit mä käyn hakemassa noin power cellit. Ja nyt mä sen teen, että mä meen tän läpi. Ui! En se heti mokata senkin. Tosta. Ei, et oo tosissas. Siis ei. Okei. Musta tuntuu, että meikäläinen istuu tästä koko yön yrittämässä tätä yhtä tehtävää. Kokeillaan nyt. Se kusi sit heti. Ehkä. Katsotaan. Siis, ai että kun toi tuntuu olevan aika herkkä ton suhteet, mihin kohtaas. Ai. Yes. Sit se meni tänne. Ei. Ei. Nyt se menee pilalle. Ai että. Sais edes ton kiinni. Kuinka niitäkin täällä on?
Nyt mulla ei olisi sit niinku varaa osua mihinkään noihin pommilaatikoihin. Oh. Joo. Hei, tää menee itse asiassa nyt ihan. Ja sit se kusee tossa vai? Noniin. Sitten kun tää on välillä aika hämäävää, et tästä ei osaa niinku sanoa ihan varmaksi, mihin suuntaan tässä wow. Wow. Noniin. Tää on viimeinen kerta, kun mä koitan tätä. Okei, mä koitan vielä kerran. Vielä yksi kerta. Sitten tarvittis vähän niinku, jes. Sitten tarvis tosta, noin. Se on tänne vasemmalle. Sitten tässä mokattiin viimeksi. Jes! Ai me mokattiin silloin viimeisen kohdalla tää. Purple Pain, no oli todellakin. Sitten mulle tuli semmonen villi juttu mieleen. Eikö hetkonen? Se oli... Joo, mä muistin, että näissä oli joku juttu. Kun se on vaan se... En tiedä miten noikin muka saa. En tiedä. Mut hei! Nyt kun me saatiin toi hoidettua. Katsotaas. Oh. Joo. Mistäs me päästään täältä pois?
No, näin me ainakin päästään pois, kun me paukoltetaan. Missä? Täällä on ainakin tämmönen. Se tarvitsisi vielä yksi. Tossa on. Jes. Niin käydäs hakemassa meidän saatavat. Ja pistetään tää video sen myötä nippuun. Thank you for saving those moles. That's awfully good of you. Here's a power cell to help you out. Now I can get back to my research. Noi. Ja saiko siltä sitten vielä? Joo, 90 orbia. Here's a power cell we agreed upon. Jes, ja sit saadaanko me toltakin nyt jopa se itse asiassa? Saadaan. For your sacrifice, I offer you a power cell. Noniin. No mutta. Tosta kun nopeasti katsotaan, niin ei tässä Rockvillakes montaa enää. Toki tuolla Basinissa on sit paljon. Navigate Blue. Okei, eli siellä on joku toinen tän tyyppinen tehtävä. Okei, selvä. Selvä. Mut ei mitään, ei mennään hoitelemaan näitä tehtäviä seuraavassa jaksossa. Kiitoksia kun katsoit tämän videon, toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava, niin me nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!